Morjesta. Pitempään jo miettinyt, että hommaisi tämmöisen salkkuaggregaatin. Nyt oli sit sopiva tarjous, niin päätin iskeä kiinni. Ja tässä oli sitten Timco SS2200i Super Silent aggregaatti. Katsotaan mitä paketista löytyy ja tehdään myös jonkunnäköinen testi sitten tälle aggregaatille. Lähinnä ajattelin, että sitä tulisi tämän vaunun kanssa sitten käytettyä. Meillähän on tässä inverteri, mutta sitten taukopaikoilla ja sitten jos sattuu nukkumaan puskissa, eli ei ole tolppasähköä lähellä, niin olisi kiva, että tuo ilmastointi myös olisi käytössä, mikä tuolla katossa on. Niin lähinnä siihen sitten, että voisi tällä sitten käyttää ilmastointia. Toki sitten myös ihan akkujen lataukseen. Ja miksei tällä voisi vaikka sähköpyörän akkua ladata sitten. Ottaa autoon mukaan ja sitten pystyy latailemaan akkua välillä. Meidän edellisessä matkakulkineessa oli integroitu aggregaatti ja se oli kyllä tosi näppärä. Sitä just käytettiin nimenomaan se ilmastoinnin kanssa. Toivotaan, että tästä nyt olisi sitten samaa. Sehän jää sitten nähtäväksi. Muutaman viikon päästähän me lähdetään reissuun, niin jos et ole vielä kanavaa tilannut, niin kannattaa laittaa tilaukseen, niin näkee ehkä sitten, että miten tämmöinen aggregaatti toimii käytännössä. Otetaan se sitten paketista pois ja katsotaan, että mitä sieltä löytyy. Täällä on näköjään ensimmäisenä ohjekirja. Näillähän ei tunnetusti tee mitään. Katsotaan nyt kuitenkin tänään sitä. Laturin johto, toi on aika näppärä, pystyy sitten akkua lataamaan. Ruuvimeisseli tuli kaupan päälle. Sitten on tommonen yksi pistoke tossa. Tulppa-avain. Sitten täällä on öljykannu. Olettaisin. Tosta vähän pahvia pois tieltä. Joo, tää onkin melkoinen muuten. Oli muuten yllättävän painava tää pakettikin. Joo. On muuten painava. Täällä ei ollutkaan sitten muuta. Laitetaan se vaikka tonne. Paketissa luki, että helppo liikuttaa. Kyllä, jos voimaa löytyy. Ja niin täällä on tuohon kannuun sitten tuo jatko vielä, että saa öljyn kaadettua sinne. Tätä me vielä tarvitaan. Siinä se on. Pienkone bensiiniä näissä on hyvä käyttää, mutta minä ajattelin 98 sinne tarjota. Siinä on näköjään ryyppy. Tuossa onkin näköjään ohje, että miten se öljypinta laitetaan. Tämän kannen takana on varmaan sitten se öljytäyttö. Täytyy kohta kurkata sinne. 2 pistoketta löytyy. 230 volttia. Toi on sitten tuohon akkulataukseen. 6 ampeeria. Siinä oli toi johto tuolla mukana. Mahdotus. Smart Throttle ilmeisesti pienemmälle kuormalle sitten. Siitä näkee voltit, hertsit ja sitten kuorma. Polttoainesäiliö. Siinä on suodatinkin. Käynnistysnaru on siinä. Täältä puolelta löytyykin sitten toi pakoputki. Mikäs toi luukku sitten on? Jaa, siellä on sytytystulppa. Tulpan saa näppärästi vaihdettua sitten sieltä. Mitäs muuta? Mä avaan tuon luukun tuosta, niin katsotaan sinne sisälle. Kun täällä oli tää meisselikin mukana. Ihan hyvä meisseli. Magneetti löytyy. Joo.
äänieristeet tässä luukussa. Sitten on näköjään vähän öljyä tuossa luukun alaosassa. Niin tuolla on tuo öljysäiliö. Katsotaan, onko siellä öljyä. Näyttäisi vähän olevan öljyä. Voitaisiin kuitenkin kaataa se pois sieltä ja laittaa uudet tilalle, kun ei näistä koskaan tiedä. Joo. Päällisin puolihan se näyttää ihan pätevältä. Ei muuta kuin vaihdetaan siihen öljyt ja laitetaan bensaa sisään ja testataan, että miten se toimii. Joo, kaadetaanpa sieltä noin vanhat öljyt ensin pois. Tai en tiedä, onko nämä kuinka vanhoja, mutta väri on ihan ok, mutta kaadetaan pois. 4 desiä on tuo tilavuus. Ei siellä kyllä sen vertaa nyt ollut. Noin. Pitää vähän hakea paperia. Sitten laitetaan sinne vähän uutta öljyä. 10V30. Ei muuta kuin laitetaan toi korkki kiinni ja bensaa sitten sisään. Noin. Sinne sitten bensaa. Kolme ja puoli litraa on toi säiliö. Riittäisikö tuo testiä varten? Noin, tuosta sitten tuo ilmaus auki. Tietenköhän tuo, tarviikohan se tuota ryyppyä. Kokeillaan nyt sillä. Eikä sinne nyt on benskaa mennyt. Noin. Yllättävän hiljainen se on. Katsotaan, saadaanko me sähköä vaunuun. Noin, tosta näkee sitten, miten se vaikuttaa tuonne lukuihin, kun laitetaan tuolta sähköä vähän vaunuun. Nyt ollaan täällä vaunussa, pistetään täältä noin sähköt päälle. Näyttää ainakin, että 230 volttia tulee tänne. Joo, kokeillaan vaikka mikroa, että lähteekö se käyntiin. Hyvinhän tuo näyttäisi käyvän. Ja sieltä näkee myös kuorman sitten, että mitä tästä tulee. Kierrokset nousi ihan selvästi. Sitten tuo ilmastointi. Sehän lähti pöhiseen.
Siellä on ulkona tietenkin liian kylmä, niin se ei lähde toi kompressori päälle. Niin siellä on 14 ulkona lämmintä. 15. Se ei taida pistää tota kompuraa sitten päälle. Kyllä se viileitä puhaltaa, mutta se on ihan tota ulkoilmaa. No sitten kun tulee vähän lämpimämmät kelit, niin saa testattua tuo vielä uudestaan. Hyvinhän tuo muuten näyttäisi toimivan. Kyllä sieltä sähköä näyttäisi tulevan. Ei tämä juurikaan lämpene. Pakoo puolelta tietenkin vähän lämmin täältä ja kylmä täältä toisesta päästä. Semmonen vekoti. Ehkä se muutaman viikon päästä pääsee tosi toimii. Pistäkäähän kanava tilaukseen, niin nähdään, että onko tästä sitten mihinkään. Kiitos kun katoit ja se on seuraavaan kertaan. Moro!